Valotrussi on teline, johon valot ripustetaan. Trussia laskiessa paikalla pitää olla vähintään 2 henkilöä. Toinen henkilö laskee trussin ja toinen vieressä varmistaa, ettei mitään esineitä jää alle. Kuvassa olevassa yksinkertaisessa ripustuskoukussa ei itsessään ole minkäänlaisia turvalaitteita. Kiristä koukun ruuvi huolellisesti. Lamppu täytyy varmistaa turvavaijerilla, ettei se tipu kenenkään päähän. On myös hyvä varmistaa, että sekä vaijeri että lamppu ovat varmasti kunnolla kiinni. Tässä koukussa taas on sisäänrakennettu turvamekanismi, joten erillistä turvavaijeria ei tarvita. Riittää, että varmistat lampun ja sokan kiinnityksen. Ennen kuin voit käyttää lamppua, joudut kuitenkin vielä kiinnittämään sähköjohdon. On varmistettava, ettei johto jää roikkumaan tai koske lamppuun, koska johto saattaisi sulaa. Kauan päällä ollut lamppu voi olla jopa niin kuuma, että sen päällä voi paistaa kananmunan. Aika hurjaa. Työnnä läppärajaimet hahloa pitkin niin, että kuulet klik-äänen. Läppien avulla voidaan rajata valo tiettyyn kohteeseen. Filtteri asetetaan läppien ja lampun välissä olevaan hahloon ja laitetaan lukko kiinni. Kun filtteri on kiinni, varmista vielä, että osat liikkuvat. Yeah! Lamppuja ohjataan putkiohjauksella eli ystävällisemmin sanottuna pylpyröillä. Kun käännät sinistä pylpyrää, lamppu panoroi eli valokeila liikkuu sivusuunnassa. Tiltataksesi eli liikuttaaksesi lamppua pystysuunnassa, käännä valkoista pylpyrää. Keltaisella pylpyrällä voidaan säätää lampun polttoväliä eli valokeilan suuruutta. Nasta homma! Tasausvalo on valo, jolla voidaan valaista laajoja pintoja. Tasuriin laitetaan turvaverkko, jottei hajonneen lampun kuumat osat tippuisi päähän. Filttereillä saadaan taustaan väriä. Kiinnitä verkko ja filtteri turvavaijerilla. Tasurissa on vain yksi pylpyrä, jolla säädetään korkeussuunta. Sivusuuntaa säädetään käsin. Nyt näytämme teille esimerkin kolmipistevalaistuksesta. Nostamme päävaloa, jotta kohde tulisi esiin pimeästä. Päävalona käytämme 2 kW Fresnel-lamppua, jossa meillä on Softis-filtteri. Sivuvalona eli täytevalona käytämme 1 kW Fresnel-valaisinta, jossa on myöskin soft-filter. Nostamme täytevaloa saadaksemme kuvasta pehmeämmän. Hiusvalo eli valo, jolla valaisemme kohteen irti taustasta. Hiusvalona käytämme myöskin 1 kW Fresneliä. Käyttämällä taustavaloa saamme syvyyttä kuvaan. Taustavalona meillä toimii Herra Tasuri. Lopuksi huomautus. Jos rikot jonkun koulun valoista, varmista ettei Ilkka tai Ossi näe.